Hyvät katsojat, tervetuloa seuraamme. Tänään vieraanani on kristillisen koulun rehtori Järvenpäästä Jukka Sipilä. Kristilliset koulut ovat Suomessa yleistyneet. Ei voida sanoa, että niitä on vielä kovin paljon, mutta muiden yksityisten koulujen rinnalla kristillinen koulu on hankkinut oman paikkansa ainakin. Näin voimme todeta muutamissa kaupungeissa. Kehitys on siis tämän suuntainen ja nyt puhumme siitä, että miksi näin. Tervetuloa Jukka Sipilä, rehtori, tähän ohjelmaan mukaan. Milloinka tämä koulu, jota johdat, perustettiin? Koulu perustettiin Keravalle vuonna 2000. Ja se on nyt fyysisesti sitten siirtynyt? Joo, siirtyi muutaman kilometrin pohjoiseen Järvenpää. Siellä oli hyvät tilat koululle, kun koulu kasvoi ja sitten siirryimme sinne. No minkä verran siellä nyt sitten näitä opinahjossa opiskelevia taaperoita on? Perusopetuksen puolella, jos otetaan esiopetus mukaan, niin on noin 180 lasta ja ensi vuonna lähennellään 200, ei ehkä ihan 190 jotakin. Sitten meillä on kaksi päiväkotia, että kyllä siinä kuitenkin kohtalainen joukko on mukana. No montako opettajaa tämä työllistää, tämmöinen kokonaisuus teidän tapauksessa? Minun lisäkseni on 12 opettajaa ja sitten esiopetuksessa on oma ohjaaja, opettaja myös. No mä uskon, että katsoja kiinnostaa myöskin sitten tällaisen kristillisen koulun rahoitus. Onko se täysin yksityisellä pohjalla vai saatteko te jonkinlaisia tukia yhteiskunnalta tai kenties jopa kaupungilta? Meillä on opetuksen järjestämislupa ja se tarkoittaa sitä, että valtio rahoittaa oppilasmäärän mukaisesti. Saadaan niin sanottu yksikköhinta. Opetus on maksutonta. Tosin meidän yksikköhinta ei ole sama, mitä kunnalliset koulut saavat, mutta kyllä sillä nyt toimeen ollaan tultu. Miksi se ei ole sama? No se on, perustuu lakiin. Ja lainsäätäjä on niin harkinnut, että ja sitten kunnalliset koulut saavat myös yli sen yksikköhinnan jonkin verran rahaa riippuen kuluista, koska se on kuntien lakisääteinen tehtävä. Se valtiolta tuleva yksikköhinta ei kata kaikkia. Että jos sanotaan karkeasti ottaen, niin Järvenpäässä yksi oppilas, perusopetuksen oppilas maksaa lähes 8000 euroa. Vuositasolla? Vuositasolla. Ja meillä se on sitten jonkin verran alle 6000 euroa. Teette sen halvemmalla, kyllä, mutta saatte vähemmän rahaa. Kyllä. Pitäisikö tähän epäkohtaan mielestäsi puuttua? Ehdottomasti. Ja se olisi poliittisen keskustelun ja päätöksenteon paikka, tai lainsäädännön muutos, kumpi se on? No sekä että. Lainsäädännössä voitaisiin nostaa se yksikköhinta samaksi, ja sitten taas kaupungit voivat harkinnan mukaan maksaa siitä työstä, minkä me teemme heidän puolestaan. En nyt edellytä, että se pitäisi olla täsmälleen samaa. Kyllä meidän pitää pystyä tekemään kilpailukykyisesti, mutta sanoisinko, että toivoisin oikeudenmukaisuutta. Sitä nyt ei tässä tapahdu. No näin ei voida minun mielestäni sanoa. Onko nyt olemassa jonkinlainen liike tämän asian puolesta sen muuttamiseksi kristillisellä kentällä tai siellä koulujen puolella, kristillisten koulujen puolella? Tehdäänkö tällä jotain? Kyllä. Meillä on kattojärjestö, tällainen yhteistyö, eli Kristillisten koulujen ja päiväkotien liitto, ry, ja sen kautta yritetään lobata valtionhallintoon ja sitten jokainen koulu osaltaan oman kaupunkinsa tai kuntansa suuntaan. No nyt kysyn näin, että kun Suomessa kuitenkin on hyvä koululaitos ja Suomi on pärjännyt kansainvälisestikin erittäin hyvin, jos ajattelemme opetuksen tasoa ja tuloksia, niin miksi ihmeessä tarvitaan kristillinen koulu? Mihin se perustuu? Mitä vanhemmat ajattelevat, kun laittavat lapsensa kristilliseen kouluun? No, ensinnäkin sanon sen, että meillä on todella niin kuin tasokas peruskoulu. Siitä kannattaa olla ylpeä eikä missään tapauksessa väheksyä sitä. Toinen asia on sitten tämä ideologinen tausta, mikä opetuksella ja koulutuksella on. Suomalaisen perusopetuksen juuret ovat kristillisissä kouluissa. Turun yliopisto oli ensimmäinen opinahjo Suomessa ja joskus 1200-luvun loppupuolella aloitettiin. Ja sitten myös, jos ajatellaan perusopetusta tai
tai ihmisiä kasvatettiin hallintovirkamieheksi Turun gymnaasissa 1600-luvulla. Se oli kristilliseltä perustelta ponnistavaa opetusta. Ja myös uskonpuhdistuksen jälkeen se ajatus oli, että kansa pitää opettaa lukemaan Raamattua heidän omalla äidinkielellä. Siitä koko Länsi-Euroopassa niin kuin tällainen kansansivistys on oikeastaan lähtenyt. Ja vasta 1900-luvulla alettiin irtautua tästä kristilliseltä perustalta ja Suomessa peruskoulun jälkeen. Mä kerron yhden episodin. Meidän koululla kävi beniniläinen pastori. Hän kysyi, että sanoi, että hän haluaa käydä kristillisessä koulussa. Ja sitten mä kerroin Suomen peruskouluhistoriaa ja kerron, että se on lähtenyt kirkon piiristä ja muuta. Niin hän teki näin, että what the mistake? Hän oli sitä mieltä, että oli suuri virhe antaa perusopetus pois kirkolta, kristilliseltä yhteisöltä. Mutta näin on tapahtunut. Näin tapahtui. Ja sitten hän sanoi, että sillä ei tule olemaan hyvät seuraukset. Ja mä olin silloin itse vähän huulipyöränä, koska tästä on nyt jo pitemmän aikaa. Kauko siitä on, kun tämä tapahtui? Kymmenkunta vuotta sitten hän sanoi. No nyt jos ajatellaan kristillisen koulun historiaa Suomessa ja toimintaa, jota johdat, minkälaisena näet tämän kehityskaaren? En nyt puhu oppilaiden määräkehityksestä, vaan yleensäkin opetuksellisesti ja sitten yhteiskunnallisesti. Mikä se suunta on ollut mielestäsi? Onko se ollut hyvä? No, jos puhutaan koko perusopetuksesta, niin kristillinen arvoperusta ja kristillinen aines on, sitä on niin kuin koko ajan murennettu pois. Ja sen takia kristillisiä kouluja alkoi syntyä Suomeen osittain. Toinen juttu on se, että nyt on menossa kristillisten koulujen osalta niin sanottu kolmas aalto. Tämä on maailmanlaajuinen ilmiö. Mitä sillä tarkoitetaan tuolla käsitteellä? No ensimmäisen kerran kristillisiä kouluja alkoi syntyä 200-300-luvulla ja sen jälkeen keskiajan loppupuolella ja tämä uskonpuhdistuksen seurauksena. Ja nyt 1900-luvun puolenvälin jälkeen on syntynyt niin sanottu kolmas aalto. Kristillisiä kouluja on tullut ympäri maailmaa todella paljon. Esimerkiksi Etelä-Saksassa on muutaman vuoden aikana tullut kymmeniä kristillisiä kouluja. Arvelisin näin, että monella katsojalla saattaa olla sellainen mieleyhtymä, kun puhutaan kristillisestä koulusta, että se on samalla niin kuin koranikoulu, että siellä istutaan jalat ristissä ja luetaan Raamattua ja nyökytellään vähän juutalaisen mentaliteetin mukaan tekstin tahtiin. Miten tämä opetusohjelma, mitä se noudattaa? No, meillähän on aivan sama perusopetuksen opetussuunnitelman perusteet kuin muillakin. Eli oppiaineet on täysin samoja. Mutta meidän toimintakulttuuri saa kuulua kristillisiä päivänavauksia. Meidän musiikin opetuksessa on enemmän kristillistä musiikkia. Ja meidän juhlissa saa olla kristillistä aineista. Sitten myös valinnaisissa opinnoissa on niin kuin enemmän kristillissävytteistä juttua. Ehkä myös taidekasvatuksessa käsitellään kristillistä taidetta tai siitä sellaisia teemoja, jotka kumpuavat kristillisestä genrestä. Rehtori Jukka Sipilä, Järvenpään kristillinen koulu. Ovatko kristityt tyrineet oman chanssinsä, koska nyt tarvitaan ikään kuin tämmöinen revanssi? Jos ajatellaan ihan historiaa, Eurooppa on ollut kristillinen manner, mutta ei ole sitä enää kovinkaan suuressa määrin. No, tulipa yllättävä näkökulma tähän asiaan. Ehkä näin voi olla. Eli on nukahdettu. Nukahdettu, ikään kuin ei olla pysytty sillä perustalla, minkä arvojen ja maailmankatsomuksen varaan oikeastaan koko länsimainen yhteiskunta on lähtenyt nousemaan. Jos puhuit tuosta kristillisen koulun tarpeesta, niin mä näen, että ihmisarvo syvimmältään nousee kristillisestä ihmiskäsityksestä. Ja se antaa kasvatukselle pohjan ja perustan, myös sen oppilaan ja lapsen kohtaamiselle perustan. En oikein niin kuin näe sitä, että sitä voisi jotenkin neutraalisti muutoin niin kuin sisäistää tai oivaltaa. Mitä mieltä olet siitä, että yleisesti ottaen meistä nykyisin puhutaan eläiminä ihmisinä? Että olemme eläimiä. No,
olen jyrkästi eri mieltä. Minun käsityksen mukaan ihminen on tiedostava olento ja eroaa voimakkaasti eläimistä siinä kaikessa kyvyssä, abstraktissa ajattelukyvyssä. Ja mä ajattelen myös kristillisen ihmiskäsityksen mukaan, että meillä on henki. Ja nyt tätä ajatellen, jos verrataan kristillisen koulun arvopohjaa ja opetusta, niin voidaanko sanoa näin, että uitte vastavirtaan Suomessa? Näin voidaan sanoa kyllä, jossakin määrin. Onko se haasteellista? No kyllä se on haasteellista. Myös kun olen itse käynyt tällaisen suomalaisen koulutusjärjestelmän, niin tavallaan havahtuu siihen, että kristillisen elämänkatsomuksen perusteet ja kristillinen ihmiskäsitys ei olekaan mun kaikessa toiminnassa aidosti, vaan täytyy olla niin kuin hereillä, että toimii sen mukaisesti. Mitä haasteita kristillinen koulu kohtaa, jos nyt puhutaan tästä evoluutiosta ja luomisjärjestyksestä, puhutaan ihan muista haasteista kristillisen koulun elämässä, niin minkälaisia sieltä nousee esiin? No, onhan selvää, että kun kasvatetaan lapsia, jotka tulevat perheistä ja vähän erilaisista taustoista, ja sitten käsitellään yhteistä rahaa, ja sitten on vielä erilaisia kristillisiä painotuksia, niin luohan se sellaisen ympäristön, jossa on kaikki edellytykset epäonnistua. Mutta se, että on kuitenkin yhteinen arvoperusta ja määritellään asioita etukäteen ja puhutaan, niin minusta se antaa myös vahvan pohjan koko kasvatustyölle, myös sitten sellaiselle yhteisöllisyydelle, mikä muuten ei välttämättä pysty nousemaan. Jos verrataan nyt, Suomessahan on myöskin Steiner-kouluja ja monenlaisia muitakin kouluja. Mikä tekee mielestäsi noin rehtorin pöydän takaa katsottuna kristillisestä koulusta niin erityislaatuisen? No, erityislaatuisuus on nimenomaan siinä maailmankatsomuksessa. Että se ihmiskuva nousee luomistyöstä, tätäkö tarkoitat? No kyllä. Joo. Ja nyt sitten, jos ajatellaan tätä suomalaista keskustelua, parhaillaan on menossa otsikoissa Pirkko Jalovaaran keisi. Tänään, kun tätä ohjelmaa kuvataan, Lööpeissä on otsikko, että presidentti suojelee kohumissiota Turussa, Varsinais-Suomessa. Miksi Suomessa suhtaudutaan, mitä mieltä olet siitä, niin nuivasti kristillisyyteen? Mistä se voi johtua? No, en osaa tarkkaan sanoa muuta kuin, että on erilainen käsitys joistakin asioista ja koetaan, että kristillisyys loukkaa joidenkin ihmisten elämäntapaa tai ajatuksia ja kristilliset arvot ovat ristiriidassa heidän kanssaan. Näin mä ajattelen. Ehkä siinä ei muuta. Että se on lähtökohtaisesti näin. No, jos nyt ajatellaan sitten, uskontoja on paljon, islamilainen maailma on luku sinänsä. Jos heitettäisiin tällainen idea tähän, että jos Suomi olisi islamilainen maa, niin miten suomalainen media silloin panisi suunsa? Mitä arvelet? No, ei, media olisi aivan toisenlainen. Islamikin oma maailmankatsomuksensa ei ole pelkästään uskonto. Nyt tämä humanistinen maailmankuva on sellainen, että on uskonto, joka on tavallaan oma sektori elämässä ja sitten on tällainen muut sektorit, mutta kristillinen maailmankuva on sellainen, että elämä ei ole jaettu. Ja myös islamilainen maailmankuva on sellainen, että elämä ei ole jaettu. Eli se on sekä poliittinen järjestelmä että sitten uskonnollinen. Sitä joo, islam on vahvasti poliittinen. Kristinusko ei ole sillä tavalla niin poliittisesti värittynyt kuin islam. Eli olisit sitä mieltä, että jos mennään nyt tähän kuuluisaan uutisvuotoon, jossa Jari Tervo heitti Raamatun lattialle, niin hän ei uskalla heittää tänään Korania, tuskin sitten ainakaan islamilaisen vallan ollessa puikoissa, niin teki se sitä. No, luulenpa, että ei. Että kristillisyyttä saa lyödä ihan päin näköä. No, joo. Onko se murheellista? No kyllä mä sanoisin, että se on ainakin huonoa käytöstä. Mennään sitten ihan tähän opetussisältöön kristillisessä koulussa.
siellä on siis ihan normaalisti tämä sama käytäntö kuin muissa kouluissa. Puhuit siitä, että siellä on enemmän kristillistä musiikkia ja taide on myöskin vinglattu sillä tavoin, että otetaan sellaisia aiheita, jotka nousee kristillisestä pohjasta. Nyt uskoisin näin, että television ääressä voi olla katsoja, joka ajattelee näin, että nämä nuoret ja lapset kasvavat säälittävän suljetussa miljöissä. Ja mitä heille tapahtuu, kun he menevät lukioon? No, kyllä Suomessa ei voi elää umpiossa. Kyllä koulun periaatteeseen kuuluu, että se ei ole pumpulipullo eikä pakkopaita, vaan kyllä me ollaan ulospäin suuntautuneita. Haetaan yhteyksiä, kansainvälisiä yhteyksiä ja kotikuntiin ja kaupungin toimijoihin. Missään tapauksessa näin ole. Ei missään tapauksessa emme ole pullossa tai pumpulissa. Ja kyllä meiltä lähteneet oppilaat ovat hyvin sijoittuneet jatko-opiskelupaikoissa. No sitten kysyn näin, että ovatko teidän oppilaanne mielestäsi parempia, kiltempiä, fiksumpia kuin muut? Vai ei. Onko siellä ongelmia? Ihan tavallisia lapsia on. Ja monenlaisia ongelmia ja asioita pitää selvittää. Selvittämistä ehkä vähän helpottaa se, että on enemmän yhteistä arvopohjaa. Mutta kaikenlaisia ongelmia, mitä ihmisten kesken tulee, niin tulee myös kristillisissä kouluissa. Puhutaan yhteiskunnan nykytilasta. Se on varmasti kaikki olemme siitä samaa mieltä murroksessa. Mutta mitä haluat siitä avata tässä asiayhteydessä? Ehkä sellainen tilanne nyt on niin kuin murtumassa, että ihmiset kaipaavat turvaverkkoja, yhteisöjä. Eivätkä oikein vielä tiedä, mistä sellaiset tulisivat. On oltu pitkään semmoisessa individualistisessa ajattelussa ja yksilöllisessä ajattelussa ja vähän niin kuin eristäytetty jokainen oma elämänsä. Nyt haetaan, on lähdössä liikkeelle hieman vastakkainen liike. Ja jos ajatellaan esimerkiksi sellaista, että perinteiset kuntarakenteet horjuu, myös ehkä Suomessa kirkko on niin kuin koko ajan menettämässä otettaan yhteisönä. Jostakin ihmiset haluavat muodostaa ne yhteisöt. Muodostuu vaikka jonkun harrastuksen ympärille, urheiluseura tai joku elintarvikehankinta, rengas, muodostavat omia yhteisöjä. Koulut voivat olla myös yksi hyvin luonteva yhteisö, josta voi tulla nykyistä suurempi ja merkittävämpi yhteisö ihmisille, jos sille annetaan tilaa. Ja tässä mielessä me uudaan kyllä vastavirtaan. Valtionhallinto ja opetusministeri on jyrkästi vastaan yksityisten oppilaitosten syntymistä tai yksityisten koulujen syntymistä. Ja siinä tehdään virhe. Miksi valtio vastustaa? Mikä siinä on se ajatus? Ideologiset syyt. Ei mitään muuta. No näin mä näen, että ei haluta, pelätään sitä, että tällainen hyviä tuloksia tuottava keskusjohtoinen peruskoulujärjestelmä murtuu ja se tuottaa, jos se murtuu, niin se syntyy eriarvoisuutta ja se hajoaa. Mutta ei nähdä sitä tilannetta, missä mikä nyt on menossa. Mutta eikö toisaalta nyt ole kuitenkin niin jo tässäkin vaiheessa, että varakkaiden perheiden lapset hakeutuvat esimerkiksi Helsingissä, otetaan nyt vaikka Helsinki esimerkkinä, niin tällaisiin vähän parempiin oppilaitoksiin? No en ole asiantuntija, mutta tällaisia viittauksia ja ajatuksia löytyy. Eli lähdetään siitä, että se rupusakki saa käydä siellä, mutta meidän lapset menee tähän kouluun ja me maksamme mielellämme pikkasen enemmän. No perusopetus on maksutonta, mutta ne on jollakin tavalla profiloituneet ja jonkinlainen valinta tapahtuu esimerkiksi. Mutta Helsingin yksityiskouluissa ovat myös alueellisia kouluja, että kyllähän se vielä aika tasapainossa tämä tilanne on. Tämä eriarvoistuminenhan näkyy nyt yhteiskunnassa. Osa ihmisistä köyhtyy ja osa rikastuu. Kristilliset arvot ovat murentuneet yhteiskunnasta. Kirkon sanoi äsken, että kirkon asema on ikään kuin tassu luistaa. Onko paluuta siihen 1200-1600-luvun tai
1900-luvun alun Suomeen enää. Onko se mahdottomuus? No, minusta näyttää aika vaikealta. Yksi keskeinen instituutio on perhe, jonka mureneminen ja merkitys yhteiskunnassa, sitä ollaan rapautettu vuosikymmeniä. Ja mikään ei voi korvata sitä. Mikään yhteisö ei opeta sitä, kuinka seuraava sukupolvi kasvatetaan ja kuinka se nostetaan. Sitä voi yhteiskunta hoitaa. Ja tämä on meidän suuri ongelma. Ja se tuottaa sen myös erilaisten yhteisöjen tarpeen ja sosiaalituen tarpeen ja kaiken sellaisen niin kuin uusavuttomuuden ja vaikeuksia. Että tämä on minusta se suurin juttu. Jos se saadaan niin kuin takaisin paremmalle uralle, niin silloin meillä on toivoa yhteiskuntana. Jos kuulin oikein, niin ikään kuin peräänkuulutat sitä, että perheiden arvo pitäisi nostaa takaisin fokukseen yhteiskunnallisesti. Eli oletko käänteisesti sitä mieltä, että avioliittoa instituutiona ei tueta tarpeeksi tai lainkaan? Olen sitä mieltä, että sitä ei tueta tarpeeksi. No, tämä negatiivinen arvohuhtelu, mikä nyt on mediassa menossa suhteessa just avioliittoon ja kristillisyyteen ja perusarvoihin, joille Suomi on rakentunut, joille eurooppalainen lainsäädäntö on rakentunut, sitä nyt voimallisesti huuhdotaan ja samaan aikaan ollaan sokeita sille seuraamukselle, mitä siitä tulee. Pyrkiikö kristillinen koulu ja sen ohjaajat ja vetäjät ja opettajat vaikuttamaan omalta osaltaan tämmöisen paremman yhteisöllisyyden muodostumiseen? Aika pitkälle johdateltu, mutta tarkoituksella tein sen. niin, no mä fokusoisin sillä tavalla, että kristillinen koulu on yhteisö, johon sellaiset perheet, jotka haluavat antaa kristillisen kasvatuksen lapsilleen, tuovat lapsensa ja haluavat edistää sitä. Sitten sen seuraavaisvaikutukset saattavat olla sitä, mitä kerroit, mutta ei meillä ole semmoista isompaa yhteiskunnasta fokusta niin kuin, ja agendaa. Pitäisikö olla? No, mä haluan keskittyä sen koulun ylläpitämiseen. Jos katsotaan kansainvälisesti ja sitten ihan tuonne 60-luvulle taaksepäin, mennään vaikka Yhdysvaltoihin, sehän on ihan toisenlainen yhteiskunta kuin Suomi. Suomessa ihannoidaan Amerikkaa, mutta myöskin vihataan, ja siellähän tehtiin määrättyjä lainsäädännöllisiä rukkauksia aikoinaan 60-luvulla. Poistettiin rukoukset koulusta ja niin edespäin, aamuhartaudet ja muut. Nyt sitten näyttää tämä rikollisuuden kasvu ja kaikki muu oman hedelmänsä. Mistä johtuu, että aivot ovat jääneet naulakkoon päättäjillä, vaikka fakta näyttää ihan toista? No, se on myös sitä, että mitä halutaan nähdä ja minkä asian oletetaan selittävän mitäkin seurauksia. Mutta totta on se, että koko meidän elinympäristö on muuttunut tämän tietoyhteiskunnan ja digitaalisen ajan ja verkkoelämän kautta sillä tavalla, että nämä kehityskulut ei oikein tai näkyy siitä, kuinka yhteiskunta ja yhteiskunnat kehittyvät, niin se kenelläkään ei ole tarkkaa selvyyttä siitä, mutta ihmisyys ei ole muuttunut mihinkään. Ihminen perusyksikkönä ja se, että voi kasvaa tasapainoiseksi aikuiseksi ja sitten ajallaan kasvattaa seuraava sukupolven, niin siihen tarvitaan aina perhe. Ja se on ytimessä, jos ajatellaan kristillisen koulun ideologiaa, niin perhe on se perusyksikkö ja siihen liittyvä sitten kristillinen kasvatustyö ja opetus, niinkö? Juuri sitä halutaan tukea. Ja sitten tehdä tietenkin se koulun tehtävä, opettaa niitä tietoja ja taitoja, mitä koulussa kuuluu opettaa. Kysyn tällaisen asian, että kun puhutaan tieteen alasta ja yleensä älymystön elämästä, niin jotenkin tulee sellainen tunne joskus täällä Suomessa, että vaikka miten päin asia ajatellaan, niin ajatus on se, että kristitty on hörhö, hän ei voi olla älykäs tiedemiehenä. Ja kuitenkin, eikö se nyt ole näin, että suurin osa nykytiedemiehistä jollakin tavalla allekirjoittaa ne arvot, joita edustat kristillisen koulun rehtorina? No, kyllä nyt pääsääntöisesti varmaan näin voidaan ajatella. Ja jos ajatellaan länsimaisen tieteen historiaa, niin kyllähän sillä on aika
merkittäviä tiedemiehiä, jotka ovat olleet aktiivisia, tunnustavia kristittyjä. Voitko mainita joitakin? Newton ja Pascal esimerkiksi. Puhutaan kristillisen koulun tulevaisuudesta ihan lyhyesti. Minkälaisena näet sen nyt Suomessa? Onko kehityskaari menossa hyvään suuntaan? Tuleeko kouluja lisää? Kouluja olisi tulossa lisää, jos opetusministeriö myöntää opetuslupia. Ja kristilliset koulut, jokseenkin kaikki ovat kasvu-uralla. Ja uskoisin, että juuri se mitä puhuin, että tarvitaan uudenlaisia yhteisöjä, niin tällaisia olisi tulossa, jos niiden annetaan muodostua. Ja jos ihmiset osaavat oikein sitä asiaa viedä eteenpäin, kyllähän se voidaan tyriäkin. Anna jotakin neuvoja, miten pitäisi toimia asiaa eteenpäin vietäessä? Avoimesti määritellä selkeästi toiminnan arvot ja toimintaperiaatteet, hyvä hallintotapa, kertoa avoimesti, mikä on näky ja tarkoitus ja kuinka edetään. Silloin asiat toimii. Jos ihmiset liittyvät siihen näkyyn, niin silloin se asia toimii. Mutta jos joku ihminen tulee oman näyn kanssa sinne sisään, niin sitten hän on hajottamassa. Niinhän se meidän kristityilläkin on. Jos me liitymme Jumalan näkyyn, niin me saamme siunauksen. Jumala on luvannut sinulta oman näkynsä. Jos me tullaan johonkin seurakuntaan tai kristilliseen systeemiin ja tullaan omalla agendalla, niin me olemme sitä murentamassa. Eli ymmärrän rivin välistä, että myöskään kristilliseen kouluun ei kannata tuoda näitä kirkkoriitoja, vaan pitää siihen yhteiseen näkyy ja visioon kyetä asettumaan. No juuri niin, että kristilliset koulut Suomessa pääosin ovat niin sanotusti yleiskristillisiä ja toimivat sillä alueella, mikä kristityille on yhteistä. Eivätkä mene sitten sinne seurakunnan toimialueelle. Yhteistyötä seurakuntien kanssa voi tehdä, mutta pysytään kouluna ja sillä alueella, mikä kristityille on yhteistä. Keskitytään opetustyöhön. Aivan. Vielä kysyn näin, että toki se on käynyt jo ilmi tässä puheenvuorossasi, että ministeriöllä on hyvin ratkaiseva asema. Mistä ihmeessä voi sitten olla kysymys, jos evätään kristilliseltä koululta mahdollisuus tehdä opetustyötä? Onko se pelkästään ideologinen kysymys vai onko se taloudellinen? Se voi olla periaatteellinen kysymys siitä, että yksityisiä opetuksen järjestäjiä Suomeen ei haluta. Ja tällainen ihan suoraan eräs opetusministeriön virkamies sanoi, että ainakaan tällä vaalikaudella uusia toimilupia ei tule. Pitäisikö tähän sitten niiden, jotka haluavat tähän asiaan viedä eteenpäin ja muutosta tähän, niin ryhtyä poliittisesti aktiiviseksi ja vaikuttamaan politiikan kautta? Kyllä, esimerkiksi sillä tavalla se on yksi ehkä parhaita vaikutuskanavia. Taustallahan on se, että Suomessa on voimakas konsensuskulttuuri ja peruskoulu on niin tunnustettu ja vahva osa meidän yhteiskuntaa, että kaikki, jotka pikkasenkin sitä niin kuin murentavat tai nähdään uhkana ja sitä pelätään. Eikä nähdä esimerkiksi sitä pelkoa, mikä Keski-Euroopassa tai Saksassa tai Tanskassa on se, että jos yhteiskunta ottaa liian vahvan aseman kasvatuksessa, niin se on siemen totalitarismille. Saksassa tämä asia on niin kuin perustuslaissa, että ihmisillä on oikeus perustaa yksityinen koulu halutessaan, niin he saavat siihen valtiolta rahoituksen, kunhan se täyttää tietyt standardit. Mielenkiintoinen ajatus. Tähän on hyvä päättää. Kiitos haastattelusta rehtori Jukka Sipilä ja menestystä sinne koulutyöhön ja opiskelumaailmaan. Kiitoksia. Ja hyvät katsojat, kiitos teille mukanaolosta. Palaamme viikon kuluttua jälleen uuden vieraan ja uuden aiheen kerran.